Hyvää huomenta kaikille, jotka olette paikalla, mutta myös sitten tuolla verkon päässä olivoille hyvää huomenta. Mä olen Arja Hastrup ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta toimin tämän päivän toisena puheenjohtajana. Ja toisena puheenjohtajana toimii Jussi Mertsola. Ja mä ajattelin, että mä muutamalla sanalla tavallaan teistä suurin osa on ollut koko ajan tässä mukana näissä työpajoissa ja työpajaprosessissa. Mutta mä ajattelin, että mä muutamalla sanalla voisin taas vielä palauttaa mieliin, kun meillä on kuitenkin uusia osallistujia täällä, niin sitä, että nyt olemme lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelman työpajassa. Ja LAPEn tavoitteenahan on uudistaa toimintakulttuuria sekä palveluita seuraavien oikeastaan 2,5 vuoden aikana. Ja sitä muutosta ohjaava periaatteethan on lapsen oikeudet ja lapsen etu. Sekä voimavarojen vahvistaminen, lapsi- ja perhelähtöisyys ja perheiden monimuotoisuuden huomioiminen. Ja ajatuksena on, että me päästäisiin pikkuhiljaa hallintokuntaisista, niin kuin hajanaisista, rutiininomaisista ja myös palokuntamaisista toiminnoista, korjaavista työstä enemmän kohti ehkäisevää ja hankepalveluista kokonaisvaltaiseen pysyvään muutokseen. Eli tavoitteena on lapsi- ja nuori- ja perhelähtöisemmät palvelut, yhteensovitetut palvelut ja tarpeenmukaiset ja räätälöidyt palvelut. Ja samoin myös se, että ne palvelut tulisi oikeaan aikaan ja oikeille ihmisille. Ja toi kuva, mikä näkyy tuolla tavallaan nyt sitten, jossa lukee kyllä, että maakunnalliset kehittämiskokonaisuudet, mutta ne on oikeastaan, ne tarkoittaa sitä kaikkia, mitä me tehdään nyt, eli myös valtionhallinnossa tehtävää niin kuin kehittämistä. Eli me tullaan uudistamaan sitä toimintakulttuuria, ja siihen tulee niin kuin erilaisia toimintoja ja toimenpiteitä. Ja sitten matalan kynnyksen palvelujen kokonaisuus on se yksi palveluiden kokonaisuudesta. Ja siellä sisällä on sitten perhekeskustoimintamalli ja varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena. Ja sitten tämä toinen palveluiden iso kokonaisuus on erityispalveluiden, niin kuin erityis- ja vaativamman tason palveluiden kokonaisuus ja sen kehittäminen. Ja tämä työpaja oikeastaan, missä me kaikki nyt tänään ollaan, niin on oikeastaan toinen niistä isoista 2 työpajaprosessista, jotka tällä hetkellä tämän syksyn ajan kulkee täällä. Ja sitten tässä työpajaprosessissa on myös sitten käytännössä semmoitteet yhteiset työpajat. Eli 2.9. oli yksi niistä, ja se oli tähän keskitty tämä aamupäivä enemmän tähän palvelutarpeen arviointiin ja niihin asioihin. Ja tänään se päivä, mikä meillä on tässä menossa nytten, keskittyy sitten näihin vertikaalisen integraation asioihin. Ja sitten on vielä tulossa yksi yhteinen tämmöinen työpajaprosessipäivä. Ja sitten siellä on menossa tosiaan tuo matalan kynnyksen työpajaprosessi on menossa tässä rinnalla. Eli näistä on monta kertaa ollut hieman sekaannusta, että mitkä kaikki niin kun prosessit tässä on oikein menossa. Mutta täällä on tosiaan 2 isoa työpajaprosessia kulkee tällä hetkellä. Ja tänään tämän työpajan tavoitteena on paikantaa tosiaan niitä toimivia keinoja vertikaalisen integraation toteuttamiseksi. Ja me kuullaan oikeastaan tänään sitä kokemuksia sekä erityis- ja perustason yhteistyömalleista ja käydään myös keskustelua niistä. Ja sitten me mennään tarkemmin oikeastaan niihin myös sitten tutkimustiedon näkökulmasta, myös siitä kokemusten siitä, että mitä kokemuksia meillä on sitä kehittämisestä. Samoin sitten sen kokemustiedon kautta siihen. Ja mä ajattelin, että mä voisin vähän aamupäivän ohjelmaa käydä tuossa vielä läpi, että mitä kaikkea meillä on. Ja ennen kuin siihen mä menen, niin tuolla meidän aulassa, mä voisin sanoa siitä sen verran, siellä on tämmöinen infopiste. Eli sieltä voi käydä kysymässä, jos teillä on epäselvyyttä esimerkiksi ryhmien jäsenyyksistä tällä hetkellä, tai sitten viestintäasioista, tai sitten ihan siellä on myös kokemusasiantuntijatietoutta siellä infopisteessä. Et siellä voi poiketa ja käydä katsomassa. Sitten tuon ohjelman puitteissa, niin me aloitellaan ihan kohta. Ja me oikeastaan ensin mennään tähän onnistuneeseen integraatioon.
Eli meidän talosta Pasi Pohjola tulee kertomaan siitä. Hän on joutunut tekemään sitä aika paljonkin ja tutkimaan sitä asiaa siitä puolesta, että hän on tällä hetkellä joutunut valmistautumaan myös tähän sote-uudistusasiaan ja siihen, että tavallaan tutustumaan sitä kautta näihin asioihin. Ja sitten seuraavana tulee toi Exoten palvelut, ja he on tavallaan omia palveluitaan katsonut niin kuin, tai peilannut oikeastaan tutkimustietoon. Ja sieltä tulee Tiina Vormisto, sieltä Exotesta. Ja sitten mennään tuossa vähän yli 10 tämmöisen yhteistyömallien esittelyyn. Ja siellä on oikeastaan, me aloitetaan nyt perusterveydenhuollon ja lastenpsykiatrian yhteistyöstä Pirkanmaan alueella. Irmeli Nenonen tulee puhumaan siitä. Ja sitten toinen on sitten Sisukas, sijoitettujen lasten koulunkäynnin tukeminen. Ja sieltä tulee Pesäpuusta Kristine Välivaara. Ja kolmas kokonaisuus siellä on sitten osaamisen ja voimavarojen ketterä käyttö Varkaudessa. Kati Palsanen, jotka he saavat juuri arvopalkinnon, niin tulee kertomaan meille sitä Varkauden työstä. Ja sitten vielä muutamia ajatuksia Muoniosta, siitä mitä on edellisen työpäivien oikeastaan sieltä nousseita ajatuksia. Eli saamme pohjoisesta vähän ajatuksia siinä. Sitten meillä on pieni tauko siinä, ja siihen taukoon liittyen mä toivoisin, että henkilöt, jotka on tulossa dialogiin, eivät lähtisi sitten tästä pois, vaan tulisivat tänne eteen, niin meillä olisi, että me kerkemme hieman valmistautua siihen dialogiin. Ja sitten osa tuossa, varmaan tuossa tauolla osa työryhmistä varmaan poistuu, ja niin, että heillä on niin, heillä on oikeastaan niin tiukka aikataulu, että he haluavat käyttää vähän enemmän aikaa siihen, siihen työryhmätyöskentelyyn. Ja sitten dialogi alkaa sitten tavallaan tuossa kello 11.15, tai oikeastaan pikkusen ylittä jo. Niin että katsotaan sitä vähän yhdessä sitä, että perus- ja erityistason yhteistyötä ja sitä, että miten sitä on kehitetty sitä yhteistyötä ja niitä toimintamalleja sitten yhdessä. Näin, mutta toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi, ja sitten mä pyytäisin Pasi Pohjolan paikalle ja aloitetaan integraatioasioilla.